Onko siellä kilttejä lapsia? Koska mulla ei ollut tarpeeksi vielä tekemistä, niin mä ajattelin, että mä teen tämmösen joulukalenterin nyt tällä niin vuonna 2020. Eli tästä lähtien aina niin kuin jouluaattoon asti sitten, eli tämmönen vähän lyhyempi video sitten, ja katsotaan aina, mitä joka luukusta löytyy. Oi! Ja tällä kertaa ensimmäisessä kalenterin luukussa mulla on tämmönen pieni boksi tuolta Amazonista. Mitähän siellä mahtaa olla sitten? Mulla saattaa olla pieni kutkutus, että tiedän mitä täällä on. Jaahas, mitäs? Kukas? Oi. Oh yeah! Ai että, Dawn of the Dead Ultra HD 4K Blu-ray-paketti, koska mikään ei kirvoita joulumieltä niin kuin kuolleiden lauma, joka piirittää ostoskeskusta ja syö ihmislihaa. Eli kuten huomaatte, avasin juuri paketin ja nyt aion vähän unboxata tätä. Eli näissä joulukalenterivideoissa tulee olemaan sitten vähän joka sorttia on unboxausta, on vanhojen leffojen esittelyä, DVD, Blu-ray, VHS, mitä vaan. Ja ehkä jotain muutakin, että näistä ei ikinä näistä kalenterin luukuista voi tietää. Nonni, eli Second Sight-filmin julkaisu, tää on se klassikko megasaatana, mistä on puhuttu koko damn syksy. Eli UK-julkaisu, tää tuli Vovo HD:stä, mistä mä tän tilasin? Amazonilta taisin tilata. Mitähän tää maksoi? 90 puntaa jotain. Dawn of the Dead Limited Edition 4K Ultra HD. Disk UHD on disk 1, UHD disk 2, eli ykkösdiskillä on theatrical cut, kakkosdiskillä on extended kanneskut. Ui, kanneskut. Eli siis se on se ihan ensimmäinen leikkaus tästä Dawn of the Deadistä, mikä siis näytettiin vaan kannesin festival. Se on se pitkä. Siis se on oli 2 tuntia, se on 140 minuuttia tai jotain, holy shit. Mun ehkä suosikki näistä on tää theatrical cut, mutta jos kerta tää kanneskuttikin on 4K-masteroitu ja 4K-na, niin onhan se pakko ehkä sitten melkeinpä se katsoa, koska nyt nautiskellaan koko raha edestä. Ja kaikissa näyttää olla, ei mennäkään vielä vähän eteenpäin, joo. UHD Disc 3 Argento Cut, eli se on se lyhyin cut kyllä. Joo. Ja näissä on kommentaari on Argento Cutissa, Ken Foree on siellä ja sitten täällä on muitakin kommentaari. Huikee diski. Tässä on vielä 4. diski, se on Blu-ray. Siinä on special features. Siinä on New Zombies and Bikers with John Amplas, Roy Funks, Tom Savini, Christine Forrest, Tom Dumbescu, Donny Bubba ja kaikkea tyyppiä. New Raising the Dead Production Logistics with Michael McCormick. Oi. New Effects of the Dawn of the Dead with Tom Savini. Ai saakeli. New Lost Romero Dawn Interview. Kaikkea löytyy. Ja sitten vielä, koska tää on limited edition, niin tässä on audiodisk 1, missä on Goblinin soundtrack. Ja tässä on 17 biisiä. Ja sitten audiodisk 2, A The Wolfe Library Compilation. Eli se tarkoittaa vissiin sitä, että tässä on ostoskeskuksen musiikkeja on tässä ilmeisesti. Ja näitä Stockfotake musiikkeja. Ja sitten meillä on kolmannella audiodiskillä täällä on Compilation, Wolf Library Compilation Part 2, Outer Box Featuring the Original Iconic Artwork, siinä. Ja sitten meillä on 160-sivuinen Hardback Book Featuring 17 New Essays, Archive Articles and Josh A. Remer Interview plus Original Marketing Artwork Merchandise. Eli siis tää on ihan siis sika huikee paketti, niin kun ei vitsi. Ei vitsit, nyt aletaas kuule unboxaan. Zombilta lähti puolipäätä irti. Vähän niin kuin siinä kohtauksessa, mikä muuten by the way puuttuu Argento Cutista. Katsotaan, sit täällä on Dawn of the Dead. Sieltä löytyy ensimmäinen setti. Eli tää on, täällä oli levy irti. Taisi muuten parasta asiaa simullakin olla levy irti, mutta ei sille mahda mitään. Ei näy levyssä naarmuja. Eli tässä meillä on Ultra HD, on theatrical cut ja on
Extended kanneskut ja Ultra HD, siis myös Argento kutista näettekö te sinne. Ja sitten meillä on Special Features, eli tässä on nämä neljä Blu-ray, tai Ultra HD ja Blu-ray-levy on tässä. Ja sitten meillä on, oi oi, täällä on toinenkin setti, tässä on olettaisin näin, että tässä on meidän audio CD. CD, eli Compact Disc, siinä on. Siinä on tota kolme CD-tä justiin. Tämä sound, oli original soundtrack ja sitten Wolf Library Compilation 1 ja 2. Eli tässä on meidän audio CD. Oi, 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 perkele! Perkele! Sitten meillä oli tämä kirja. Niin tässä oli se, joo, tämä tosiaan tämä pokkari. Sitä mä en tästä maininnutkaan. Eli siis kirjamuodossa on George R. Romero's Dawn of the Dead, Dissecting the Dead. Ai ai. Niin onko tää sitten, että tää kertoo elokuvan tekemisestä? Kyllä. Tää on ihan niinku siis ihan kirja. Eli tää ei oo täynnä niinku ilmeisesti stillejä, vaan niinku tässä on niinku painava asia. Et niinku siis varmaan, että jos kaikki mitä olet halunnut Dawn of the Deadistä tietää, niin varmaankin löytyy kyllä niinku tästä paketista. Hurja paket. 155 sivua on tässä. Ja sit meillä oli George Romero Dawn of the Dead. Tää on se novelli. Joo. Tää on niinku ilmeisesti niinku kirja, pokkari. Mikäli tämmönen. No. Kioski kirjallisuutta. When there's no more room in hell, the dead will walk the earth. No, Dawn of the Dead is back to terrify once more. A classic horror that inspired the genre. If you haven't read this yet, you need to, you have to, you want to do it again. Joo. Kyllä, siinä on tässä on perattavaa seuraavaksi 5 vuodeksi. Ei vaan, mä ajattelin perata tätä kyllä nopeastikin. Mä ajattelin, että Videotalk-kanavalla niin käyn sitten tätä tarkemmin läpi arvostelun muodossa sitten, että miltä se kuvanlaatu näyttää ja miltä nämä ekstrat näyttää ja mitä kaikkea sieltä löytyy ja miltä audio soundtrack kuulosti. Eli jos et ole tilannut vielä Videotalk-kanavaa, niin se ilman muuta kannattaa tilata, koska Dawn of the Deadistä kuulette vielä aivan varmasti niin kuin lähiaikoina sitä kautta lisää. Perkele. Mutta siis niin kuin on kyllä niin kuin siis upea monoliitti kyllä. Tämä on varmasti jokaisen filmin ystävän niin hyllyyn aivan must ostos kyllä. Että nämä kannattaa tilata, jos et ole vielä tilannut. Meidän ihan varmasti tulevaisuudessa on kyllä niin kuin collector's item kyllä. Suosittelen lämpöisästi ihan varmasti. Jees, siinä oli. Tässä oli tämmönen ensimmäinen joulukalenteri. Pistäkää kommenttia, mitä te tykkäsit. Ja siis kannattaa pysyä kanavalla ja tilata kanava, koska huomenna tulee lisää joulukalenterisettiä, että niinku kaiken näköistä kivaa on odotettavissa ennen joulua. Eli joulu tuli sitten vähän aikaisemmin Videospace-kanavan katsojille. Oi, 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 nyt meikäläinen varmaan menee tsekkaamaan tätä mahtavaa pakettia ja onanoimaan himokkaasti kyllä. Kyllä tää sen verran upea paketti on vai mitä. Pistäkää kommenttia ja tykätkää ja sen semmoista. Huomiseen, moi! Explosions,